railo tästä. Ei ollut nostanut vettä jäälle, niin tulin tähän kokeilemaan, että miten se näyttää. Kyllä siitä yksi kala on, mutta ei vaan kelepaa. Katsotaan saataisiko se ottamaan tuohon. Se jää tuohon avannon alle, niin kokeillaanpas tuota huiksen tuomusta. Lapiopyrstöstä. Lähti tulemaan ainakin. Taitaa olla vaan sama juttu, että tosi hitaasti nousi. Ei. Nyt siinä ilmestyi toinen tunne. Kelepaa kummallekaan. No en tiedä. Ottaisiko nyt? Otti. Tää on sen verran pieni, että no on se nyt ihan tuonne parisatainen, mutta parisatkunen. Siellä olisi lissi. Tämä on isolta järviltä yleensä, kun tämän laikun löytää. Tai tämmösen railokohan. Niin se ne on yleensä vaan, se kerää sen kalan sitten. Näin ei oo vaan tota... Ei oo ihan mitään tota... Jättiläisiä kyllä. Taas sieltä varovasti yksi. Yksi tulee. Otti. Oi oi, pääsi irti, se olisi ollut vähän parempi. Vieläkö ottaa? Se ei, se lähti kyllä. Se lähti kyllä. Nyt sieltä nousee useampi kala. Kaksi ainakin. Pieniä on, ei oo. Joo. No vileä kalaa, mutta nippa nappa justiin. Ei ihan olla oikealla kohdalla tässä. Vähän tuolempana. Meni niin myöhään eikä kerki pitkään olla kaas. Tää on vaan ihan tämmönen testireissu. Mulla on lapio pyrstönyt tuossa rutlesin päässä. Se on ollut toisinaan aika hyvä. Niinku lapio pyrstönyt jiki. Ei se ei liian iso lapio saa olla, mut semmonen herkkä uintinen lapio. Tai pikku uintinen lapio. Et se kuitenkin liuuttaa sitä jikiä. Nyt olisi ihan hyvää kalaa tuossa. Katsotaan, ottaako se. Ei. Hylykäs. Toinen nousee alta, mutta tuo ei oo, ei oo mikään niin iso. On kyllä niin rajolla, että mä takaisin. Tää vähän siirtää paikkaa tuossa. Löydy taas kallaa jonkun verran, mutta vähän on
pikkusen pienen näköistä ja ei ole mitenkään hirveän aktiivista, että saa nähdä. Otti. Tää on tämmöstä, mitenkä tämä nyt sanois. No on se tommonen 300. Tää tosiaan tämä päivä meni ihan... Kello oli 11. Tai kello on 11, minä äsken vasta tulin. Mulla on nämä lähöt aina vähän semmosia... Pikkusen on työjuttuja ja kaikkea muuta, niin se on semmoista. Mutta nyt tosiaan, niin kuin huomaatte, niin live-vehkeet on otettu pois käytöstä. Ja keskitytään tähän onkimiseen. Sieltä tulee taas. Tässä ihan jonkun verran on tuota kallaa, mutta tää ei oo mitenkään kyllä... Tää on tämmöstä just syötävätä, mutta... Just syöntikaliberia nippanappa on. Paristaasta, 300. Ei oo tuota... Ei pääse kehumaan, nyt tulee taas tuolla näkyy, niin aika jyrkästi nousee. Sen kokoinen kala, että varmaan nappaa. Ei napannu. Kävi kahtomassa. Joskus tekee sitä, että tasuri ei kelepaa. Et saattaa nostaa hirmu vauhtia tuohon tasurin alle, mut sit se hylykkää se. Nyt kannattaa nopeasti, itsellä on semmoinen tyyli, että minä olen vaihtanut aika nopeasti sitten kumiin tilalle, että pas tuosta lapiopyrstönen. Kannattaa kokeilla lapiopyrstöjäkin tosiaan, tota, mä oon aika hyviä joskus. Ja joskus niinku tässäkin nyt kala ei ole parhaalla mahdollisella otilla, että se on hyvin tällä pohjalinjassa. Et silloin kun kala on aktiivista, niin 2D-näytössäkin niitä surffailee tällä väliveessä. Nyt nämä on niinku hyvin tuolla pohjalinjassa. Ja sit kun tää on tämmöstä vähän pientä tämä ahven, että tää ei oo semmoista... Ruvetaan 3-5 sentistä siitä ylöspäin puhumaan, niin se on niinku semmoista, minä pidän sitä niinku semmoisena isona ahvenena. 35 senttinen on iso. Tääkin on pieni ahve, mikä nousee tuu. Vähänkään hännästä nyppäämässä, mutta... Et se on monesti, kun niitä kaloja on paljon tuossa alla, niin kuin tässäkin pohjassa näkyy, niin se on pientä se ahve sitten. Sieltä tulee ainakin vauhilla yksi, mutta on taas niin pienet. Se on siinä rajoilla justiin. Taas tulee. Ja vähän on semmoista passiivisen puolesta. On puolipäivä kellokin, niin se... Nyt sieltä yrittää yksi tulla. Tää voisi olla vähän parempi. Onkin. Joo. Tää on nyt jo ihan hyvä. On. Nyt siihen ilmestyi muuten kallaa paljon tuolla.
Pitäis vähän vehkeitä äkkiä pyynti. Tuli isomman kalan parvi tuohon alle. Häviää niin tavattoman äkkiä aina nuo kalat tuosta. Nyt tulee 2. Miksi ei kukkaan ota? Onko tasuri sekaisin? Voi ei. Tää on mystistä aina, kun ne tulee tosi vauhdilla, sitten ne ei kuitenkaan kelemput. Nyt tulee taas. Hyvin olisi kalla nyt otti. Tää voi olla hauki, kun tuli tuolta niin. Niin varmasti onkin. Oh. Oh. Ai, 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 ai. Joo, nyt tulee taas vauhdilla. On näytty täynnä kalla. Tökkäs tuo hauki vielä semmosen reijän tuon sormeen, että luo vertoja. Minä inhoon noita haukia aina näissä ahvehommissa. Tullu on vettä ja muahan asti veri. Nyt siitä yksi nousu olisi hyvän kokoinen. Ja perässä vielä. Otan nyt. Otti. Mä laitto hanska kätteen, kun tuli tuota verta. Niin hauki piti tosissaan teurastoon. Oli niin syvälle vetänyt tuo. Tuon. Koukun ja sitten tökkäsin vielä oman sormen siitä. Nyt sitä nousee yksi aika vauhdilla. Tuo on ihan hyvä kokoinen. Tulee toinen. Se otti. Tää oli pienempi. Pienempi, mutta ihan hyvä. Häntä lähti pois jo.
Joo, eikä se sitä häntää. Tulee taas. Joo. Ihan vilekkalla, ei sinne mitään. Joo, livevehkeitä tettiin pois matkasta nyt. Tulos näkyy siinä. Kokeillaanpas muuten huvikseen tuota toista. Käyn tuo hanska tänä verta. Se on tuo hauki, kun se tökkee, niin tuo hammas, niin tuota osaa tehdä kippa. Sormin piehän, kun se pääsähtää, niin... Se on vähän semmonen... juilupaikka. Joo. Hirmu vauhdilla tuli, en kerennyt edes pistämään kameraa päälle, tuolta nousi. Kävi lyömässä, nyt tullut uudestaan. Ei. Nyt se kyllä lähti. Jostain tuolta hyökkäsi. Tämä on monesti hyvä tyyli, kun tuota puottaa lähemmäksi pohjaa ja sitten kellaa ylös. Tuokin se niinku... Hyökkäs tuolta sitten perään. Olisi ollut hyvä ahven kyllä, mutta... Ei se... Kaksi kertaa kävi nyppäämässä vaan hännestä. Nyt siihen ilmestyi jostain taas vähän isompaa ahventa ja nousee vauhdilla. Ei. Sen alla on tosi iso ahven tuossa. Toinen vei sen mukaan. Voi että tämä on kyllä. Tappa kiinni. Tappa kiinni. Ei ota. Lähti vauhdilla karkku. Huhhuh, tullaan uudestaan. Ota kiinni. Ota nyt kiinni. Otti. Mä mikään jättiläinen on, mutta varmaan puolen kilo. Pääs irti avannolla. Voi että tuo avannon reuna. Olisiko puolen kilo ahve ollut ehkä? Sitä luokkaa. Nyt tulee iso. Otti. Oi että pääsi irti. Katkaisiko siima? Ei. Huhhuh. Siinä oli tota... Että... No, se on tätä. Oi että... Huhhuh. Tulin tähän vielä pois, lähti se kokeilemaan sitten reiltä, mistä aloitin. Sitten ne hävisikin. Ai että oli hyvä kokoinen vaan. No, se ei ollut minun kala. Ei ollut minun kala, ei. Nuo ne aina harmittaa. Ei siedä vaan. Voi minkä. Ei
ei tullut vaihtoa tuota peruketta tuossa fluorokarbonia, kun otti sen hauki aikaisemmin kiinni, niin mä arvitsin katki siima äsken, kun silleen rapsahti, mutta tuota, ei kyllä se vaan irtos muuten. Painava oli, en tiedä. No, kaikkihan ne karanneet on kiloisia, mutta ei varmaan olisi ettälä ollut. Joo, tämä oli tämmöiseksi pikareissuksi ihan onnistunut reissu, että aina hyvän kokousta oli, ja sitten muutama oikein iso karkaskin tuossa, että tää on niinku semmoista ahvenen mallista ja hirmu kovaa tuulia. Loppu GoProsta akku tuossa, tai temppuilla on jotakin, kun ei tullut varauduttua powerbankkiin eikä muuhunkaan. Mut joo, se oli semmonen pikapisto ja ensi viikonloppuna jatkuu.